Tervetuloa taas Sadana-podcastin pariin. Ollaan talvitauolta palattu ja taitaa olla meidän 5. jakso, jos oikein muistan. Ja mä oon siis Fausto ja tänään meillä on vieraana Emerik Kourilehto, jooga- ja tantraopettaja ja astrologi. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja meillä olisi tarkoitus jutella tänään supramentaalisista tietoisuuden tiloista, eli voisiko sanoa tiloista, jotka ylittää normaalin tajunnan ja miten se liittyy joogaharjoitukseen esimerkiksi. Ja ehkä me voitaisiin aloittaa ihan sillä, että jos puhutaan esimerkiksi supramentaalista tai tällaisesta korkeammasta mielestä, niin mitä se ylipäänsä tarkoittaa? Se käsite supramentaalinen tai supramental on sellaisen joogin kuin Sri Aurobindon oma käsite, missä hän kuvastaa sitä tietoisuuden tilaa, mikä pystyy yhdistämään kaikki kokemukset ja sillä luoda sen vision, mikä ei ole perustu dikotomiaan, eli kahden vastakkaisen näkökulman luomaan eroon. Eli jos me normaalisti ajatellaan, niin me orientoidaan tässä maailmassa siten, että on vasen, oikein, ylös, alas, hyvä, paha, jne. Ja pistetään itsemme tai navigoimme siinä välissä. Eli dualismi jollain tasolla ainakin ylittyy. Nimenomaan, että miten Aurobindo sen kuvaili, on se, että meillä on integroitunut visio kokonaisuudesta. Eli tarkoittaa sitä, että me pystymme sisällyttämään meidän tietoisuuden kenttään hyvin monia eri komponentteja, ilmiöitä, ja tällä me saadaan näkökulma, mikä ylittää sen yksilöllisen näkökulman, eli supramental. Tällä me nähdään, että meidän tietoisuus laajenee sen normaalin tietoisuuden tilan yläpuolelle ja yhdistyy tähän korkeampaan, sanotaan, tietoisuuteen tai Jumalaan. Miten se halutaan kuvata? Tämä on hyvin kuvattu muun muassa hindulaisessa tällaisessa mytologiassa ja näissä teksteissä, että mistä meidän yksilöllinen kokemus perustuu, mihin se rakentuu. On erilaisia kuvauksia tietenkin, mutta yksi mielenkiintoinen ja hyvin jopa käytännöllinen näkökulma, mikä on tietenkin symbolinen kuvaus, on se, että meidän tietoisuus ja yksilöllinen kokemus on niin kuin hevosvankkurit, missä on hevoset. Eli on 5 hevosta, mitkä kuvaavat 5 aistia, missä meidän tietoisuus menee, meidän tietoisuuden energia menee koko ajan ulospäin kohti aistimaailmaa. Ja siellä se kokemus on. Ja sitten tietenkin hevoset, koska mietitään, ne ovat villihevosia tai ne ovat hevosia, eli eläimiä, niin joku pitää kuitenkin ohjata. Sitten siellä on kuski, joka ohjaa, ja sitten siellä on ne suitset, mikä kuvaillaan tässä symboliikassa mieleksi. Eli se alempi mieli on se, joka toimii, hallitsee niitä hevosia, ohjaa niitä oikeaan suuntaan. Mutta sitten on olemassa se, joka ohjaa niitä hevosia. Ja tätä ohjaajaa kutsutaan hindulaisessa joogista traditiossa buddhiksi, joka on se korkeampi näkökulma ja mitä voidaan liittää tähän supramentaaliseen näkökulmaan, koska se on se, joka pystyy oikeasti hallitsemaan ja katsomaan, miten niitä ohjataan. Ajattelekaa tällainen, jos te koette asioita, te olette koko ajan mielessä ja agitaatio mielessä toimii ajatuksia, pyörii koko ajan, ja te olette keskellä sitä, niin ei ole mitään mahdollisuutta lähteä tekemään mitään muutosta, koska ne hevoset vetää, lainausmerkeissä hevoset, jokaiseen suuntaan. Ja silloin me olemme keskellä tietynlaista kaoottista kokemusta, missä meillä ei ole mitään hallintaa. Mutta heti kun pystytään katsoa itseämme vähän kauempaa ja löytää tietty tasapaino eri metodien avulla, niin silloin me huomataan, että se mielen liike, se mielen rakenne ja ne kaikki tarinat on vain ohimeneviä. Ne eivät ole määrittäviä tekijöitä, vaan ne ovat ilmiöitä meidän tajunnassamme. Ja silloin me pystytään pikkuhiljaa katsomaan, että me olemme paljon enemmän kuin se mieli. Me olemme paljon enemmän kuin se rajallinen näkemys asioista ja samaistuminen tietynlaisiin jopa tunnesidonnaisiin impulsseihin, mikä luo sen identiteetin siitä. Ja pikkuhiljaa me koetaan jotain syvempää. Että on joku, joka kokee, joka ei ole yhtä kuin se kokemus. Ja monet tekniikat, varsinkin meditatekniikat, perustuu tähän näin. Mutta sitten siinä hevosvankkurissa on matkustaja, joka kertoo, minne mennään. Ja tämä tässä hindulaisessa traditiossa on Krishna. Eli Krishna on Jumala inkarnaatio, mitä voidaan kuvata sen korkeimmaksi jumalalliseksi itseksi, atmaniksi tässä sanskritin kielellä, joka on se, joka kertoo sen
mihin me mennään. Antaa sen ensimmäisen suunnan, intention tehdä näin. Ja sitten se kuski sanoo, että no niin, eli meidän supramentaalinen tietoisuus, tämä näin tehdään, ja se vie ne hevoset ohi sinne suuntaan hallitsemalla sen alemman mielen. Niin tälleen tämä symbolinen kuvaus tästä tietoisuuden rakenteesta on hyvin käytännöllinen, koska meidän pitää vaan tulla tietoiseksi siitä, kuka ohjaa tätä kulkuneuvoa, ketä me ollaan. Ketä me olemme tämän identiteetin tuolla puolella. Olemme me tämä keho, tunteet, ajatukset, ja opitaan katsomaan hyvin selkeästi, ketä me ollaan, koska tämä on se ainoa tapa pikkuhiljaa päästä irti siitä. Ja sitten tulee hetkiä, jolloin meillä on kapasiteetti hetkellisesti päästää irti siitä tarinankertojasta ja siitä, kuka on täysillä matkassa. Me nähdään itse asiassa, me ollaan paljon enemmän. Ja silloin me vasta pystytään nauttimaan, koska silloin me ymmärretään, että me olemme se, joka luo tätä todellisuutta tietoisesti. Ja tietenkin se on haastavaa, koska olemme paljon investoineet tähän tarinaan. Ja varsinkin, jos siinä on paljon tunnetta, niin niitä on hankala päästä irti hyvin monelle ihmiselle. Näkisit sä, että tämä on nimenomaan jollain tavalla sidoksissa sit johonkin vaikka uskonnollisiin traditioihin tai just joogan harjoittamiseen, vai millaisia perusteita tälle niin kuin löytyy? Voidaanko ne nähdä jotenkin universaaleina esimerkiksi, vai liittyykö ne johonkin tosi spesifeihin? No, jos saadaan siitä liikkeelle joogasta, niin Patanjalihan aloittaa kuuluisan joogasutransa. Jooga on mielen liikkeiden pysäyttämistä, mikä lopulta on se alkutila joogalle. Eli siitä se jooga alkaa. Eli toisin sanoen, kun me hiljennetään se alempi mieli ja asetetaan siihen tilaan, missä ei ole ajatuksia, niin siitä alkaa jooga. Ja jooga-sanakin merkitsee yhdistymistä. Eli jooga on se, miten meidän tietoisuus, ketä me olemme, yhdistyy ja integroituu suurempaan kokonaisuuteen. Ja tälleen me asetutaan siihen joogan tilaan. Ja tämähän kokemus on havaittavissa myös monissa uskonnoissa myös, tietenkin eri termein, missä kuvaillaan sitä samaa ilmiötä, missä me astutaan pois siitä rajallisesta kokemuksesta, minäkuvasta, ja kohti jotain suurempaa. Ja sitten siihen tulee tietenkin, tai niiden kokemusten varaan rakentuu sitten jonkinnäköinen mytologia, mikä tukee sitä uskonnollista, sanotaan, liikettä tässä pyrkimyksessään. Toki nykyaikana uskonnosta on tullut enemmän instituutioita ja se aktuaalinen harjoitus välttämättä ei ole, sanotaan, jokaisen uskovaisen sydämessä, mutta se periaate on siellä kuitenkin kaikissa autenttisissa uskonnoissa on tämä sama näkökulma esitettynä tavalla tai toisella. Joo, tuli mieleen, että ehkä esimerkiksi joku zen-buddhalaisuus ja koanien antama mahdollisuus ylittää jotenkin se mieli, voisi olla jotain sellaista, mikä niin kuin suurella yleisöllä tulee ehkä mieleen tästä. Kyllä, puhutaan buddhalaisuudesta ja zen-buddhalaisuudesta, niin siellähän on tavallaan se tila, missä ei ole itseä, mikä viittaa siihen yksilölliseen tekijään, mikä viittaa siihen, että joku, joka tekee, joku, joka kokee. Ja kun me ylitetään se näkökulma, eli se kokemus siitä rajallisesta kokijasta ja astutaan sen taakse, niin sehän on se, mitä zen-buddhassa sanoo satoriksi, eli valaistumisen kokemukseksi, missä tietoisuus ylittää sen ilmiötodellisuuden, ylittää sen, sanotaan, kokemuksen jostakin, jota kokee. Ja tämän jälkeen ei ole muuta kuin puhdas kokija tai puhdas kokemus, mikä ei ole rajattu mihinkään. Lopulta jokainen autenttinen henkinen kokemus lähtee tästä supramentaalista kokemuksesta, koska silloin me pystymme oikeasti laajentamaan meidän tietoisuuden sen rajallisen kokijan ja kokemuksen tuolle puolelle, mikä mahdollistaa sitten näitä erilaisia henkisiä tiloja. Joo. Eli koet sä, että se on mahdollista periaatteessa ihan minkä perinteen edustajalle vaan tai ylipäätänsä ihmisille, niin kuin, kuinka niin kuin spesialisti sun tavallaan pitää olla, että tällaiseen voi päästä käsiksi? Onko se helppoa, vaikeaa? No sanotaan, että supramentaalisia kokemuksia tai sellaisia tiloja, mitkä ylittää sen tavanomaisen kokemuksen, jos puhutaan tästä normaalista tietoisuuden tilasta, voi tapahtua hyvin spontaanisti. Ja näitä on tutkittu aika pitkälti. Ihminen voi spontaanisti asettaa itsensä sellaiseen tilaan,
missä hän on niin kuin flowssa. Ja silloin hän ei koe sitä yksilöllisyyttä, mikä on erillään muista, vaan hän spontaanisti sulautuu siihen kokemukseen ja tavallaan kokemuksen tavalla, missä se on täydellisessä tasapainossa ympäristönsä kanssa. Ja silloin näin niin kutsutaan flow-tiloja, hän pystyy niin kuin saamaan paljon aikaiseksi. Sitä on tutkittu paljon. Ja näitä voidaan saada erilaisissa olosuhteissa, vähän niin kuin vahingossa. Mutta kaikkien näiden kokemusten pohjalla on kuitenkin se, mitä Patanjalikin sanoi, hiljentää mieli tai pysäyttää mieliliike. Ja silloin, kun se analysoiva näkökulma, se kognitiivinen persoonallisuus, joka määrittää itsensä käsitteen ja sanoin, hiljenee, niin sieltä tulee esiin tai vapautuu se tietoisuus, jolla ei ole samanlaista, sanotaan, rajallista näkökulmaa itsestään, vaan se on vapaa. Ja tämän takia ihmiset pystyvät saada näitä kokemuksia ihan spontaanisti, kun olosuhteet on oikeat. No olisiko sulla joogan tantran harjoittajana ehkä kertoa jotain esimerkkiä? Millainen harjoitus sulla on vaikka alkanut muuntamaan sun tietoisuuden tilaa? Mikä auttaa sulla? Yksi ehkä tärkeimpiä on sellainen, että asettaa itsensä uudenlaiseen keskustaan. Jos me lähdetään katsomaan itseämme, niin hyvin pitkälti, jos me ollaan normaalissa tilassa, niin meidän keskusta on jotenkin epämääräinen. Se on vähän niin kuin pään alueella ja me jotenkin vaan vuorovaikutetaan ympäristön kanssa siten, että me olemme erillisiä. Ja tämä on se normaali tietoisuuden tila, missä sanotaan, missä meidän ketä me ollaan, navigoi tällaisen niin kuin mielen ja käsitteen maailman avulla tässä maailmassa. Eli hänellä on mielipiteitä, tiettyjä näkemyksiä, hän toimii tietyissä maailmankatsomuksessa jne. Ja nämä kaikki on se normaali mielentila. Ja tässä joogaharjoituksen ja tantraharjoituksen myötä mä oon huomannut, että me pystymme käytännössä vaihtaa sitä keskustaa, eikä voida kutsua kokomapisteeksi. Eli mistä me koetaan itsemme, ei enää ole meidän mielessä tai meidän päässä, vaan se on jotenkin syvemmälle. Ja voidaan sanoa, että tälleen asettamalla tähän syvempään neutraalin tasapainotilaan, mitä voidaan kuvailla, tai kuvaillaan monissa traditioissa henkiseksi sydämeksi tai henkiseksi keskukseksi, missä me asetetaan itsemme ja sitä kautta koetaan maailmaa ja kaikki kokemuksia, niin se luonnollisesti vie meidät aluksi sen kontemplatiivisen tilaan ja sitä kautta myös näihin supramentaalisiin kokemuksiin. Eli lyhyesti, kun oppii päästämään irti sitä mielen pakottavasta tarveesta, määrittää ja rauhoittaa itsensä ja löytää sen oman tasapainopisteen, mitä voidaan sanoa sydämessä, että asettaa itsensä oman sydämeen ja sen jälkeen se tila muuttuu. Ja tavallaan se tärkein harjoitus tässä on muistaa olla siitä tilasta käsin. Muistaa aina pyrkiä kokemaan, toimimaan tästä tilasta käsin joka hetki. Joo, muistuttaa vähän siitä omastakin kokemuksesta, että voisiko sanoa näin, että jossain vaiheessa siinä harjoituksessa tulee vaihe, että ei enää edes niin kuin yritetä tai nähdä niin efforttia, vaan se muuttuu enemmän just, että päästetään irti siitä yrittämisestä. Toki se voi aloittelijalle tuntua aika haastavalta asialta, mitä ihmettä se edes tarkoittaa. Niin se on, koska suurin osa meidän elämän kokemuksista perustuu alemman mielen määritelmiin ja käsitteisiin. Me rakennetaan sitä alemman mielen käsitemaailmaa nuoresta pitäen. Hyvin vähän me koetaan itsemme tämän käsitemaailman ulkopuolelta. Ja hyvin paljon kaikki, mitä me tehdään maailmassa, riippuu siihen meidän statukseen, mitä me tehdään, ketä me ollaan. Ja kaikki ne on enemmän tai vähemmän pönkitettyä minäkuvaa, mihin me tarvitaan mieltä. Mutta kun tämä kokemus, niin lopulta me ei olla mitään. Me ei rakenneta sitä omaa identiteettiä jonkin käsitteen tai kokemuksen varaan, vaan se on läsnäolo. Se on puhdas oleminen tässä ja nyt. Ja tästä kautta me avaudutaan luonnollisesti kaikkiin niihin asioihin, mitkä tapahtuvat itsestään. Ja me ollaan se, joka havaitsee tämän ilmiön. Ja taolaistahan puhuu hyvin tästä, tai itse asiassa tässä Dao Te Ching -kirjassa on se viisas toimii puuttumatta asioiden kulkuun. Eli toisin sanoen hän toimii, on läsnä siinä kokemuksessa, mutta ei pyri vaikuttamaan niihin mieleltä ja yrittäisi sitä hallita, vaan hän toimii jotenkin niiden välissä, keskellä, luo sen tietyn tasapainon, mikä sitten näkyy kaikkialla.
Ja tämä on hyvin suuri viisaus, koska nykyaikana ihmiset hyvin paljon pyrkivät koko ajan vaikuttamaan omilla mielipiteillä muihin. Ja sitä kautta saada omat mielipiteet kuuluviksi. Ja sitten tulee hirveä sellainen niin kuin tappelu siitä, kenen mielipide, kenen näkemys on se oikea näkemys. Polarisaatio lisääntyy. Nimenomaan. Aika epäharmoninen polarisaatio. Nimenomaan. Ja sen takia tämän tyyppinen omassa sydämessä oleminen, puhutaan tälleen näin, niin tuo tasapainon, koska se pystyisi itsessään tästä näkemään ne kummatkin näkökulmat. Se ei tarvitse lähteä pönkittämään toista. Hän ymmärtää, tai tämä henkilö pystyy näkemään, että tämä toinen henkilö sanoo, on tätä mieltä sen takia, kun sulla on tämän tyyppinen kokemusmaailma. Tämän tyyppisiä asioita, mitä hän pitää arvossa ja jänne. Ja toinen näkee sen saman asian eri näkökulmasta. Mutta kuitenkin ne on vain näkökulmaeroja. Mutta ei alempi mieli pysty niin kuin ymmärtämään sitä asiaa, koska hän kokee, että se on plus tai miinus. Ja jompikumpi, se ei voi olla kummatkin samanaikaisesti. Mutta kuten varmaan tiedetään jo tässä kvanttifysiikassa on havaittu, että kvanttitason ilmiöt voivat samanaikaisesti olla kaikkialla. Eli ne eivät toteuta sitä samaa kahtijakoa, mitä tämä niin kutsuttu konkreettinen fyysinen maailma toimii, vaan siinä on olemassa todellisuus, mikä on kummatkin ja ei kumpikaan. Ja alempi mieli on tosi hankala ymmärtää tätä. Niin sen takia kaikki tällaiset väittelyt ja väännetään kättä ja tapellaan jostakin uskomuksesta tai uskonnosta tai ideologiasta, niin lopulta ne ei ratkaise mitään. Ja sitten tulee vaan enemmän riitaa. Sen takia se avain on, mitä Aurobindo teksteissään on puhunut, on supramentaalinen evoluutio, eli missä ihmiskunta pikkuhiljaa asettaa itsensä siihen supramentaaliseen tilaan, mikä lopulta sitten vie meidät ihmiskuntana uuteen aikaan, uuteen kokemukseen itsestä ja maailmasta. Systemaattinen harjoitus on avain. Ja mä en muista tämän Zen munkin mestarin sanontaa, että harjoitus on ikuista ja valaistuminen on ikuista. Ne kulkevat käsi kädestä. Eli ne eivät ole niin kuin aikaan sidottuja pisteitä, että nytkö päästiin maaliin. Eli vaikka ajatus siitä, että me ajetaan autolla Jyväskylään, niin me ollaan Jyväskylässä. Niin me ei voida ajatella samalla lailla, kun mä teen tietyn verran harjoitusta, niin mä oon valaistunut. Vaan ne kulkee koko ajan käsi kädessä. Niin sen takia se systemaattinen henkinen harjoitus tai meditaatio on todella tärkeä työkalu tässä supramentaalisessa pyrkimyksessä. Joo, ja siis se, mitä nyt on itsekin ehkä tässä vaiheessa oppinut, että sehän ei niin kuin tapahdu pusertamalla. Että vaikka sä teet sen harjoituksen, niin sitten vähän ehkä paradoksaalisesti sun pitää olla myös rento. Kyllä, nimenomaan, koska se ymmärtää se, että kyse ei ole siitä, että kuinka paljon sä teet siihen efforttia, pusket läpi, koska lopulta kysymys kuuluu, kuka sen puskee. Se on se mieli, joka sen puskee koko ajan. Meidän pitää oppia katsomaan, että hei, että ei tarvitse puskea, vaan pitää löytää tasapainoa. Sitten kun se tasapaino löytyy, niin sitten me huomataan myös luonnollisesti erilainen hallinta näistä mielenrakenteista. Ja suosittelus on siitä, että ennemmin kun tekee kerran viikossa tunnin, niin tekee 10 minuuttia joka päivä. Ottaa hyvin yksinkertaisen harjoituksen, missä rauhallinen paikka, selkäranka suorana. Esimerkkinä rauhoittuu ja seuraa hengityksen liikettä, mikä on klassisin ehkä meditatiivisista tekniikoista. Ei ilman, että pyrkii mitenkään muuttamaan sitä hengitystä. Ja pikkuhiljaa oppii rauhoittumaan. Ja silloin kun mieli rauhoittuu, niin se tila muuttuu. Se on hyvä merkki siitä, että nyt jotain tapahtuu. Tietenkin sitten helposti mieli tulee taas. Jep. Loma-assosiaatioita. Niin, ja meillä on niin paljon vielä nykyään ärsykkeitä, että koko ajan pommitetaan. Että niin, sitten kun oppii tekemään tämän hiljaisuudessa, eli kun se harjoitus on vahvasti, niin kun sä oot kultivoinut sitä tilaa vahvasti, systemaattisesti joka päivä. Jos et joka päivä, niin kuitenkin hyvin useasti, sanotaan tälleen näin, niin silloin sä pystyt tuoda tätä kokemusta myös muihin kokemuksiin. Mutta sä et voi käytännössä olla tietoinen tällaisesta, no sanon lyhyestä supramentaalisesta tilasta, jos et sä oikeasti systemaattisesti harjoita meditaatiota tai jotain henkistä harjoitusta, mikä vie sinne tilaan. Koska se ei tapahdu sattumaan. Sen hallinta, tämän supramentaalisen tilan astuminen ja sen kokeminen voi tapahtua spontaanisti
eri elämäntilanteissa, mutta sen tietoinen asettuminen ja valinta ei tapahdu, vaan meidän pitää harjoittaa ja ymmärtää sen mekanismi, mitä se tarkoittaa, kun me hiljennetään meidän mieli. Ja mun mielestä Sri Yukteswar, Yoganandan guru, on sanonut hienosti yhdelle, sitä on sitä jogin elämänkerran kirjassa, Joo. niin siinä tuli sellainen, olisiko ollut joku lakimies jostakin asiasta, ja hän oli ateisti, ja se oli silleen, että hei, että mä en usko Jumalaa, että tällainen uskonnollinen höpö, niin tuu tonne lain konkreettiseen maailmaan, missä puhutaan faktoja eikä vaan uskomuksia. Niin sitten Yukteswar sanoi hänelle, että jos sä pystyt olemaan 24 tuntia niin kuin, ilman, että sä luot ajatuksia, eli kuten sanoin, hallita sun ajatusmekanismi, niin sä tiedät, mikä Jumala on. Ja tämä on tosi hyvin sanottu, koska se on lopulta aika yksinkertaista. Koska se alempi mieli on se, joka koko ajan peittää sen kokemuksen itsestä ja koko ajan kertoo sille tarinan. Se on niin kuin vähän silleen, että kun katsoo jalkapalloa, niin siinä on se kommentaattori, joka kertoo koko ajan, nyt tuo tyyppi tapa tekee tolle ja tämä kaveri, joka on pelannut jos tässä joukkueessa, niin tekee näitä asioita. Niin sillä on hirveä tarina päällä, että me ei käytännössä katsota niin paljon sitä jalkapalloa, vaan se on se tarinankertoja, joka kertoo meille, mitä tapahtuu. Ja jos ottaa sen tarinankertojan pois tässä jalkapallon analogiassa, niin sitten me ei edes pystytä kokemaan, koska meillä ei enää mitään käsitteellistä niin kuin rakennetta sen tapahtuman yläpuolella, vaan meillä on se puhdas kokemus. Ja tämä on tosi hankala monelle, koska jos ne on kiinni siinä narratiivissa, oman pään sisäisessä dialogissa, missä ne kertoo itsellensä tarinoita. Mutta tämä meditatiivinen harjoitus on tosi hyvä, koska se luonnollisesti ja jopa spontaanisti tiputtaa nämä tarinat pois. Sitten me koetaan jotain autenttista, puhdasta, aitoa, sellaista, millä ei välttämättä se olisi mitään käsitettä, minkä varaan sä voit rakentaa sitä. Se on jotain syvempää. Ja sitten kun se kokemus joskus ilmaantuu, niin se kyllä jää sinne. Kyllä. Olisit halunnut kertoa tähän vielä jonkun omakohtaisen kokemuksen, mitä sä oot saanut elämässä nimenomaan irti vaikka harjoituksesta, joka veisi tällaiseen niin kuin, tai niin, miten sun elämä on harjoituksen myötä muuttunut ja missä sä niin kuin itse tavallaan meet? Ja onko se nimenomaan yhteydessä johonkin tiettyyn harjoitusmuotoon? Voidaan sanoa sitä, että jos katsotaan ihan käytännön tasolla, niin mä oon löytänyt tietyn tasapainon itsessäni siihen käytännön maailmassa, että saa aika paljon puskea, että maailma, että tietty stressi tulee sieltä. Ja tietenkin se tulee, jos sä laiminlyöt sun omaa sanotaan tilaa ja hyvinvointia, mutta silleen, että oppii jotenkin olemaan läsnä enemmän asioissa. Ja tämä on ehkä se yksinkertaisin tapa kuvailla niin kuin meditaation ja henkisarjoituksen vaikutuksia on se, että miten se alkaa näkymään siinä arjessa. Siitä, että miten esimerkkinä jotkut asiat, mitkä ovat haastavia tai innostavia, niin miten sä olet niiden kanssa? Onko se silleen, että jotain asia tapahtuu, sä menet pää kolmantena jalkana täysille johonkin kokemukseen ja sitten kerät itse sit sieltä lopulta, tai onko se sellainen aito kokemus jostakin, mitä pitää kokea, ja sitten käytännössä toimit tietoisesti siinä kokemuksessa. Sanotaan vaikka työelämässä on se, että tulee tiettyjä ainakin haasteita monelle ihmiselle, mitä pitää käytännössä tehdä, ja sitten kun on haasteita, on paljon työkiireitä ja mitä onkaan, sitten alkaa muodostumaan stressiä, koska se alempi mieli alkaa kertomaan tarinaa, että nyt on niin paljon asioita, että nyt ei pysty tekemään yhtään mitään. Niin mä oon huomannut tästä, että kun pystyy asettamaan itsensä meditatiiviseen tilaan, jopa huomaa, että stressi alkaa nousemaan, niin pystyy paljon vapaammin toimimaan ja antaa sen vähän kuin stressin mennä lävitse. Että se ei enää niin kuin ala vaikuttamaan samalla lailla, koska mä en enää rakenna mun minäkuvaa sen stressiin. Se stressi on vähän niin kuin sellainen ilmiö, mikä signaloi jotain tiettyä epätasapainotilaa. Ja mä havaitsen sen, mitä se ilmiö kertoo mulle jotakin, ja sitten mä opin kuuntelemaan. Tämä on niin kuin se käytännön taso, mitä mä oon itse huomannut niin kuin jokapäiväisessä elämässä. Mun pääsääntöinen harjoitus on kuitenkin hyvin meditatiivinen, eli toisin sanoen, että mä aina pyrin siihen, että mä en aloita päivää
juoksemalla sinne, vaan mä pysähdyn ja löydän sen tasapainon itsestäni ja syvennän sitä tasapainoa, jotta se kokemus itsestä ja siitä sanotaan supramentaalisesta näkökulmasta itseen ja maailmaan niin vakiintuu tiettyyn pisteeseen asti. Ja tämä on mun päivittäinen harjoitus. Jos mä en mitään muuta tehdä, niin sen mä teen joka päivä. Ja se on tavallaan se mun tärkeimpiä, voisiko sanoa, ei voi sanoa asia, mutta tärkein toiminto, niin sanoksi mun päivän aikana, koska silloin mä löydän itteni. Ja se on yleensä se haaste on siinä se, kun siihen meditatiivisen tilaan asettuu, niin ei sitä oikein halua tulla pois. Joo, mä tunnistan, toi kuulostaa tutulta, ja just silleen, ja hyvältä kanssa, että vähän sama, että just kun herännyt aamulla ja sitten ennen nukkumaan menoa, että sellaiset tavallaan niin kuin Kyllä. tietyt ne päivärytmin kohdat, jolloin niin kuin on siirtymässä uuteen vaiheeseen, niin tavallaan tsekkaa itsensä sinne. Kyllä, sama just on toi, ennen kuin menee nukkumaan, niin se on myös yksi sellainen hetki, että mikä on tosi upea, koska silloin sä pystyt rentoutumaan ja asettaa itsesi tietoisesti uneen. Koska me tarvitaan kuitenkin unta palautuakseen ja voimistuakseen ja päästä uuteen päivään, niin se on tosi hyvä myös ottaa sellainen tapa, että ennen kuin menee nukkumaan, niin pyrkii asettamaan, hiljentämään mieliä, syventämään sitä tasapainoa ja sitten mennä nukkumaan. Se on todella hyvä tapa siihenkin. Joo, toi on tosi hyvä. Ja toinen, minkä mä oon kokenut kanssa, että sen sijaan, että vaikka bussi- tai metromatkalla räplää puhelinta, niin päästään irti, meditoitittaisiin siinä se, minkä pystyy. Mutta sitten kun tämä kokemus alkaa vakiintumaan, sitten tämän kokemuksen pystyy myös ottaa osaksi hatha-joogaharjoituksia, eli fyysisempää joogamuotoa, erilaisia hengitystekniikoita, jopa tantrisia harjoituksia, niitä on hyvin moninaisia, monitahoisia harjoituksia, eli se ei ole enää niin kuin jokin asia, mihin me tähdätään, vaan sitten tulee se, mistä käsin me koetaan. Eli se muuttuu se kokoamapiste, eli se tila, mistä me koetaan, niin se muuttuu ja sitten lopulta kaikki tulee osaksi sitä. Jopa syöminen voi tulla osaksi tätä. Ja tämä keskustelu voi tulla osaksi sitä. Se on loppukaneettina se, että supramentaalinen tila ei ole päätepysäkki. Aivan. Päinvastoin se on vasta alku uudelle elämälle. Se on alku uudelle kokemukselle, mikä sitten on, ja sitten se syvyys, kuinka tämä laajuus on loputon. Eli sen takia se on tosi olennainen se Aurobindon näkökulma siihen, että se on se uusi ihmiskunnan evoluutio lähtee supramentaalisesta tilasta käsin. Jes, kiitos. Kiitoksia. Ja tosiaan meillä on tässä Sadhana podcastissa tulossa sitten ihan lähiaikoina lisää jaksoja ja kiitos katsojille ja ylittäkää mielenne.